Sami Inkinen, yrittäjä ja liikemies. Mun täytyy sanoa, että rehellisesti tämä on ensimmäinen tilaisuus, mihin mut on koskaan kutsuttu tällä tittelillä. Ja itse asiassa ensimmäinen tilaisuus, mihin mut on koskaan laskettu tällä tittelillä. Tavallisestihan Suomessa saa kutsun ainoastaan hovioikeuteen yrittäjä ja liikemies tittelillä, ja mun käsityksen mukaan sielläkin vaan syytetyn asemassa. Ja mulla on itselläni ollut 4, mitkä mä koen semmoista menestyspilaria, jotka on auttanut mua onnistumaan ja menestymään yrittäjänä. Ja tietysti kuvia kun katsoo, niin voisi kuvitella, että Sami Inkisen 4 menestyspilari on simputus toimistolla, erittäin kova kulukontrolli toimistolla, ja itse taas sitten lentelen yrityskoneella ja pääasiallisesti Vegasin uhkapelaamaan. Mutta varsinkin aloittaville yrittäjille täytyy nyt sitten sanoa heti, että ei se yrittäminen ihan noin hauskaa ole, vaikka se aika hauskaa onkin. No 4 asiaa, mitä mä haluan täällä kertoa, tai mitkä on mun onnistumisen pilarit on ollut. Vasemmalla ylhäällä kova työ, oikealla ylhäällä vielä kovempi työ, vasemmalla alhaalla onni, ja ehkä minkä mä itse koen kaikkein tärkeimmäksi tuossa oikeassa alakulmassa, halu ja kyky hypätä ilman laskuvarjoa. Yhtä hullulta ja hölmöltä kuin se kuulostaakin. Ja ne, joita kiinnostaa, mitä tuolla yläkuvissa nyt sitten oikeasti tapahtuu, niin mulla on itse asiassa tapana päättää tietyt kokoukset, tietyt viikkokokoukset punnerruksiin. Useimmat tekee jo noin 50 punnerrusta, ja naiset ja tytöt polvet maassa sama määrä omasta halustaan. Ja mitä mulla tulla oikealla ylhäällä kovaan työhön liittyen on, mulla on tapana tehdä ehkä kerran vuodessa tavallaan aikainventaario omasta ajankäytöstäni, koska aika on kuitenkin se resurssi, mikä meillä on kaikilla rajallisin. Ja siellä ilmeisesti 1/4 on mennyt kaiken näköisen e-mail-sähläilyyn, mistä ei ollut mitään hyötyä, ja sitten 2/4 myyntityöhön ja ulkoiseen yrityksen ulkopuolella olevaan työskentelyyn. Eli kova työ, vielä kovempi työ, onni ja kyky ja halu hypätä ilman laskuvarjoa. Mutta mä oon oman lyhyen yrittäjäurani aikana huomannut, että jokaisen merkittävän eteenpäin menemisen tai onnistumisen takana on aina ollut mieletön riskinotto. Joka ikinen kerta. Yksi meidän alkuvaiheen mentoreista oli Heppo, joka perusti tämmöisen venture capital-yhtiön kuin Benchmark, joka on sitten ollut hyvinkin hyvin menestyksekäs. Ja hän sanoi mulle, että kun kasvatat tällaista yritystä toimialalla, nopeasti muuttuvalla toimialalla, ja haluat tehdä siitä niin kuin kategorian ykkösen, niin muista tämä. 12-18 kuukauden, eli noin vuosi, puolentoista vuoden välein, sun on aina pistettävä se koko firma yhden asian taakse. Ja niin sanotusti otettava riski, että on kaikki kananmunat yhdessä korissa. Muussa tapauksessa sä et pysty rakentamaan firmaa, josta tulisi sitten yhden ison kategorian johtava yritys. Ja mä tavallaan niin kuin, että okei, että thank you, ja menin kotiin ja naurastin, että helvetti, tuosta on yhtään mitään järkeä. Että sijoittajanahan se voi aina sanoa, kun on 20 portfolioyritystä, kaikkien pitää ottaa hirveä riski. Jos 15 niistä kaatuu, ei siinä ole mitään väliä, 2 onnistuu ja niistä tulee mahtavia menestyksiä. Mutta eihän mä yrittäjänä sitä, että kun mulla on elämä, mulla on työntekijät, mulla kaikki on tässä yhdessä firmassa kiinni. Mutta kerta kerran jälkeen mä oon huomannut, että tollaisten riskien ottaminen vuoden puolentoista välein, siinäkin vaiheessa, kun firma on pidemmällä, on ollut avainehto sen suhteen, mihin on päästy tällä hetkellä. Kun me lanseerattiin tämä meidän online-kiinteistöpalvelu, siinä vaiheessa oli online-kiinteistöhakukone, syyskuussa 2005, me oltiin kerätty $1 miljoona sijoitusrahaa. 2 päivää lanseerauksen jälkeen 10 kiinteistövälitysfirmat ympäri Yhdysvaltoja alkoi lähettää meidän lakimiestensä välityksellä kirjeitä, sanoi, että kaikki sisältö, kaikki listaukset, joita teidän saitilla on, on otettava alas tai me viedään teidän oikeuteen. Lopputulos oli se, että 2 viikkoa palvelun lanseerauksen jälkeen meillä oli hakukone ilman hakutuloksia. Eli kuvittelemme, että Googlean se kerrotaan ravintola Helsinki, tyhjä valkoinen sivu, ei mitään. Ja siinä sitten mietittiin, että jaha, tämä nyt sitten ei kauhean hyvin lähtenyt liikkeelle. Ja se oli yksi niistä hetkistä, että piti sanoa, että nyt pistetään kaikki kananmunat yhteen korjaan, otetaan yksi iso riski, ja se joko onnistuu tai se ei onnistu. Jos se onnistuu, niin me päästään seuraavalle tasolle.
Ja se riski, mikä me otettiin, oli tänä päivänäkin mietin, että en kyllä ikinä olisi kuvitellut, että softafirmaa ja online-firmaa lähden rakentamaan sillä tavalla. Ja se riski oli se, että minä itse ja tiimi, jota sitten aloin rakentamaan, matkustin käytännössä jokaiseen 50 Yhdysvaltain osavaltioon kasvotusten myymään niille kiinteistövälitysfirmojen johtajille, että tämä on niin kuin maailman paras juttu ja autetaan teitä. Että jos te ette ymmärrä, tai kuviteltiin ja uskottiin, että jos ihmiset ja meidän partnerit ei ymmärtänyt sitä arvoa, niin ne on sitten henkilökohtaisesti mentävä vähän niin kuin Jallis kertoo ovelta ovelle, koputtelee ja myymään. Ja se riski kannatti, mutta se tie oli pitkä ja siellä oli monta kertaa meinas usko hävitä. Ja kasvuyritys, jos on ulkopuolista pääomaa, joka ajattelee niin kuin pääoma ajattelee, niin mun kokemus on se, että koko aika täytyy taistella kahden asian välillä ja tehdä ihan mielettömästi jommankumman eteen töitä. Joko se on elonjäämistaistelua tai sitten mieletöntä kasvua ja yrittää pitää sen korttitalon jollain tavalla kasassa. Että semmoista vaihetta, jossa voi nostaa jalat pöydälle ja tavallaan niin kuin autopilotilla mennä eteenpäin, niin ainakaan itse en ole kokenut yhtään kertaa. Toinen esimerkki tällaisesta kovasta työnteosta, itse asiassa asia, jonka eteen mä oon ehkä kaikkein koviten taistellut viimeisen 8 vuoden aikana, ja se on itse asiassa yrityskulttuuri. Mä oon itse insinööri Otaniemestä, diplomi-insinööri fyysikko koulutukseltani, eli perusnörtti, joka kuvitteli ja osittainkin edelleen kuvittelee, että matematiikalla ja Excel-taulukolaskennalla voi selvittää kaiken, jopa henkilöstöongelmat. Ja sen näköinen mun edellinen yritys olikin. Jaakko tuntee mut siltäkin ajolta, että ei kauheasti kiinnitetty tähän ihmispolitiikkaan huomiota. Mun nykyisen firman aikana sitten muutamia esimerkkejä. Meitä oli 2 perustajaa, ennen kuin me oltiin palkattu yhtään työntekijää, istuttiin alassa, että okei, minkälainen firma me halutaan rakentaa? Lähdettiin hyvin peruspalikoista liikkeelle. Millaisessa ympäristössä itse haluttaisiin tehdä töitä seuraavat 10 vuotta? Ja kun me tiedostettiin, että tämä on tietoalan yritys, meidän tärkein pääoma kävelee joka päivä ulos talosta, sanottiin, että okei, millainen yritys ja ympäristö meidän pitäisi rakentaa, että me saadaan maailman parhaat osaajat tänne ja myös pysymään täällä. Ne oli ne perus tavallaan lähtökohdat, miten haluttiin tämä yrityskulttuuri rakentaa. Mutta pääasia meillä oli, että me itse asiassa määritettiin se, ja ne ei ollut vain arvot tai missio, jotka printataan tuonne senelle, vaan oikeasti uskottiin, että minkälaiset ympäristö halutaan rakentaa. Ja rakennettiin ympäristö, johon me saataisiin yrittäjän kaltaisia ihmisiä, jotka ajattelee itse. Avoimuutta. Jokainen työntekijä meillä tietää, missä firma menee niin taloudellisesti kuin muutenkin. Siellä ei ole mitään salaisuuksia, eikä meillä ole mitään toimistoja, että kaikki on avointa tilaa. Innovaatio meille tosi tärkeää, koska koko aika täytyy tehdä uusia asioita. Viikko, joka kvartaalista, kaikki ihmiset lopettaa sen työn tekemisen, mitä me olika siinä tekemässä, ja voi toteuttaa omia ajatuksia, unelmoita ja niin edelleen. Esimerkiksi meidän ensimmäinen iPhone-applikaatio, ennen kuin me edes päätettiin firman resursseja laittaa sen taakse, rakentui tällaisen innovaatioviikon pohjalta. Ja koska me luotetaan ihmisiä heidän omaan kykyyn tehdä oikeita päätöksiä, meidän lomapolitiikkaa, kun Suomessa aina huomaa, että taistellaan, että onko 6 päivää, 7 päivää, 8 päivää, 3 viikkoa, 5 viikkoa. Meidän lomapolitiikka on, ota niin monta päivää kuin haluat, milloin vaan. Eli ei ole mitään sääntöä, että montako päivää voi ottaa lomaa. Ja mitä tämä käppyräkuva on se, että me päätettiin mitata ihmisten tyytyväisyyttä yksinkertaisella kyselyllä aluksi kuukausittain ja nyt kvartaaleittain. Tämä on ensimmäisen 3 vuoden ajalta 2 tuloskäyrää. Jotta sinne tavoitteisiin ja määränpäihin päähän pääsee, on todella tärkeää, että itse asiassa nauttii siitä päivittäisestä raatamisesta, ongelmien ratkaisemisesta, itse asiassa huomattavasti enemmänkin kuin mikä se tavoite nyt sitten saattaakaan olla. Onko se tuotteen lanseeraus tai yrityksen myyminen tai jonkunnäköinen taloudellinen lopputulos. Yli 99% ajasta kuitenkin pitää käyttää siihen matkan tekoon ja mikä se päämäärä nyt sitten onkaan, sitä ei edes tiedä. Ei mekä tiedä, että olisiko me sinne huipulle päästy. Se 3 minuuttia siinä kylmässä viimassa ei todellakaan ollut sen arvosta, mutta se matkan teko oli sen arvosta. Että tämmöinen niin kuin tasapainotus ennen kaikkea aivotyössä on äärettömän tärkeää. Että jos on tehtaalla töissä pakkaamassa pähkinöitä pussiin, niin jokainen lisätunti, minkä päivässä lisää pähkinöiden pakkaamiseen, todennäköisesti lisää sen tuottavuutta sillä yhdellä lisätunnilla.
Mutta mä veikkaan, että kaikki teistä ja minäkin, sellainen työ, mitä te teette ja mitä itsekin teen, niin tuottavuus lasketaan fiksujen, luovien ratkaisujen ja päätösten kautta. Ei sen suhteen, että kuinka monta tuntia hakkaa niitä loputtomia e-mailejä. Eli siinä on mun 4, ainakin omalta kohdaltani, menestyksen peruspilaria. Kova työ, vieläkin kovempi työ, onni ja ennen kaikkea tämmöinen halu ja kyky hypätä ilman laskuvarjoa, joka on helppo sanoa, mutta todella vaikea tehdä edelleenkin. Ja mitä tahansa mä jatkossakin teen, uskon, että turvaudun näihin 4 asiaan. Sulla on tärkeää eteenpäin meneminen ja matkan tekeminen on huipputärkeää. Ja sit kun lukee jostakin triathlon-lehdestä sun ajankäytöstä ja treenistä, että valitsit maailman vaikeimman Hawaiin Ironman matkan ja olit siellä ikäryhmässä parhaimmistoa ja vedät näitä firmoja ja käyt Nepalissa, niin millä ihmeen ajalla sä kaiken teet? Kuinka monella teillä on lapsia? Okei, noin puolella. Mun suuri kunnioitus kaikkia teitä kohtaan. Mä en ymmärrä, millä ajalla te kaikki sen teette. Itse asiassa mä sanoisin näin, että hyvällä suunnittelulla ehtii todella paljon. Ja mulle monesti mun työkaverit pitää tavallaan hulluna mun ajankäytön seurantaa ja kaikkia tämmöistä. Eihän sulla että kaikki on niin suunniteltuja, mutta mun oma näkökulma on se, että mitä paremmin asiat suunnittelee, niin mitä tarkemmin miettii, mihin aikansa käyttää, niin itse asiassa on paljon enemmän vapautta tehdä asioita. Oli itse asiassa mielenkiintoista seurata erilaisia yritysjohtajia ja todella oikeasti menestyksekkäitä ihmisiä Richard Bransonista, Jeff Bezoksen Amazonin perustajan ja lukea kirjoista paljon, että millaisia johtamistyylejä ja perusmalleja ihmiset käyttää. Ja se yksi asia, tärkein asia, mikä mä itse poimin, oli se, että ensin oli autenttisuus. Ja ensin helposti on että Bill Gates, että todella menestynyt kaveri ja kiroilee paljon ja tekee tämmöisiä asioita, että minäkin alan kiroilee paljon ja tekee tämmöisiä asioita. Ja se on helpoin tapa mennä ojaan asioissa, että ehkä se tärkein asia on autenttisuus itsensä ja johtamistyylinsä ja myös sen, että tavallaan yrityksestä tulee itsensä näköinen. Et en mä usko, että siellä on 10 kohdan lista, että teen näitä asioita, jotta yrityskulttuuri pystyy tulemaan. Paljon mä haluan kiittää sua. Joo, kiitos, että tulit.